Tämä uniikki koti täyttää vaativankin asujan maun. Komea koti sijaitsee noin 1400 neliön rinnetontilla. Kaunis piha autotalleineen ottaa kotiin tulijan ihanasti vastaan. Lämmin 2 auton talli ja isot varastotilat sijaitsevat erillisessä piharakennuksessa. Kiinteistö on rakennettu vuonna 2005. Kun askellamme portaat ylös taloon, aukeaa avara ja tilava asunto, joka on 3 tasossa. Yläkerrassa ovat talon makuuhuoneet ja kaunis keittiö saarekkeineen. Ruokailutilan ikkunasta avautuu rauhallinen näkymä luontoon. Iso leivinuuni ja takan yhdistelmä ovat tosi kätevä apu ruoanlaitossa ja lämmityksessä. Jykevät porrasaskelmat vievät olohuonetasolle, jossa isot valoa tulvivat ikkunat tuovat auringon olohuoneeseen. Sitten muutamat askelmat alas ja voimme perustaa vaikka bändin. Isossa äänieristetyssä harrastehuoneessa on mahdollisuus moneen. Kun on saunan ja kylvyn aika, voi valita vaikka poreammeen. Tuikut palamaan ja ihana rentouttava tunnelma on valmis. Ennen saunomista voi piipahtaa omalla kuntosalilla viereisessä huoneessa. Ja kun kuntoiluista ja saunomisista on nautittu, vielä ennen nukkumaan menoa viileän viinikellarin kautta unten maille. Tervetuloa tutustumaan.